Tervetuloa takaisin tänne puhelavalle. Nyt me puhutaan globaaleista säännöistä ja EUsta. On vaikea olla huomaamatta, miten kansainväliset pelisäännöt on lähiaikoina ollut ehkä hieman koetuksella. Suurvallat ajaa omia etujaan ja globaali epävarmuus vaan kasvaa. Ja mä oon itse viime aikoina miettinyt, että mikä on esimerkiksi Euroopan unionin rooli tässä uudessa epävarmuuden ajassa. Tai pitäisikö EUn pitää kiinni omista arvoistaan vai sopeutua tähän alati muuttuvaan pelikenttään? Nyt tässä puhelavalla kuullaan mielenkiintoinen keskustelu maailmanpolitiikan tämän hetken kuumimmista aiheista. Ja ehkä mäkin saan vastauksia mun kysymyksiin. Ehdottomasti saat. Tosiaan näistä aiheista keskustelemassa ovat Euroopan parlamentin jäsenet Sirpa Pietikäinen ja Jussi Saramo sekä EU-nuorisodelegaatti Eetu Leinonen. Juontajana toimii Euroopan komission Suomen edustuston päällikkö Maria Blessar. Tervetuloa kaikille. No niin, tervetuloa minunkin puolestani tänne seuraamaan tätä paneelikeskustelua tänään. Tuossa jo vähän kerrottiinkin, mistä aiheesta me tullaan keskustelemaan. Mun nimeni on Maria Blessar, tosiaan mä toimin juontajana ja jos ajattelee sitä, että mikä on näiden festareiden teemana, niin sehän on rauha. Ja silloin, jos rauhaa mietitään, niin tulee se kysymys mieleen, että onko meillä tosiaankin vielä tarvetta globaaleille säännöille, koska me ollaan varmaan kaikki huomattu, miten kylmät maailmanpoliittiset tuulet puhaltaa meidän ympärillä ja me ollaan valitettavasti saatu jo nähdä, kuinka Kiina ja Venäjä haastaa läntisiä demokratioita, mutta myöskin nyt me ollaan saatu huomata, että Yhdysvallatkin tekee sitä aika rajulla tavalla ja jos mä nyt sanon jonkun esimerkin tähän alkuun, niin oikeastaan joka päivä kun lehteä lukee, niin me huomataan, että Donald Trumpin hallinto, niin no ensinnäkin jo se, että ne haastaa tai hyökkää tämmöisiä kansainvälisiä normeja vastaan. Tämä lista on aika pitkä. Nämä Trumpin asettamat tullit, ne on maailmankauppajärjestön sääntöjä vastaisia ja niin poispäin ja niin poispäin. Ja me ajateltiin, me Suomessa toimivat EU-virkamiehet, että olisi tosi tärkeää puhua täällä tänään siitä, miten me oikeastaan EU:ssa voidaan edistää rauhaa ja myöskin taloudellista vakautta. Ja tämä tietysti liittyy suoranaisesti siihen, miten me maailmassa noudatetaan näitä globaaleja sääntöjä. Ja on paljon tahoja, jotka on kyseenalaistaa sitä, että EU ei pysty toimimaan uskottavana toimijana globaalisti. Mutta voisi kuitenkin kysyä tähän alkuun, että oikeastaan EUsta on ehkä tullutkin aika kiinnostava taho, koska me huomataan, että monet Euroopan ulkopuoliset maat lähestyy meitä. Jos me ajatellaan esimerkiksi kauppapolitiikkaa, se on tehnyt comebackin ja se on suoraan meidän niin siinä meillä on voimaa ja siinä meillä on roolia. Monet maat on lähestynyt Euroopan komission puheenjohtajaa, Uusi-Seelanti, Indonesia, Malesia, lista on aika pitkä. Okei, mutta siis meillä on lavalla tosiaan kiinnostavat puhujat tänään. Sirpa, sä oot toiminut tosi pitkään meppinä, onko sulla jo 18 vuosi menossa? 16 okei. No, me annettiin tai 15 tullut täyteen. Okei, me annettiin sulle pari vuotta lisää. Ja sä oot pitkän linjan kokoomuksen poliitikko. Kiitos, että sä oot mukana. Tosi kiva. Ja Eetu, sä oikeastaan oot täällä niin kuin tuomassa sitä nuorten ääntä mukaan tähän keskusteluun. Sä olet nuorisodelegaatti. Mitä se oikein tarkoittaa? Eli sä oot nuorisoalan kattojärjestelmän nimittämä luottamushenkilö. Eli sulla on mandaatti puhua oman sukupolven edestä. Mutta tosi kiva, että oot täällä. Kiitoksia. Ja Jussi, sä olet tuore meppi, joten me saadaan kuulla ehkä semmoinen toisenlainen näkemys tähän keskusteluun, mutta kiva, kun oot mukana. Kiitos kutsusta. Mä haluaisin aloittaa tämän keskustelun nyt oikeastaan ottamalla tähän alkuun väitteen tunnetulta amerikkalaiselta ekonomistilta, jonka nimi on Joseph Stiglitz. Ja hän on ollut aika kriittinen globalisaatiota kohtaan. Ja mä luen sitaatin ja sitten meidän panelistit saa sanoa, ovatko he samaa mieltä vai eivät. Ja tämä sitaatti kuuluu näin.
Yhdysvaltojen kutistuva rooli globaalissa taloudessa tarkoittaa globaalin vallan hajautumista. Maailmasta tulee moninapainen. Yrittäessään vakuuttaa toiveensa Yhdysvaltojen dominanssin paluusta, Donald Trump pikemminkin kiihdyttää päinvastaista kehitystä. Sitaatti kiinni. Nyt se kysymys on, että arvaatteko te, minä vuonna tämä lausunto on tehty? Vuonna 2017, eli jo silloin, kun Trump oli ensimmäisen kerran presidenttinä. Oletteko te samaa mieltä tästä analyysistä, eli että maailma on moninapaistumassa? Ja jos ette jaa, niin mikä teidän mielestä olisi todennäköisempi kehityskulku? Otetaan tähän alkuun napakat vastaukset, vaikka nyt ensin Sirpa, Eetu ja Jussi. No on ja ei. Mun mielestä kyllä maailma on moninapaistumassa, mutta se on toisaalta hakemassa uusia koalitioita, niin kuin me tiedetään, tämä Kiinan, Venäjän, Intian, Turkin ja muiden tämmöisten aika autoritääristen, osa jopa totalitääristen maiden yhteenliittymä, joka on myös vahva taloudellinen toimija. Ja sitten jos me katsotaan niin sitä dynamoa, niin Stiglitz on siinä erittäin oikeassa, että Yhdysvallat ei ole vielä ihan niin kuin BKT ja kauppataseluvulla hävinnyt, mutta ne on niin kuin tosiaalisesti hävinnyt tämän kisan. Sillä Kiinan dominanssin alueella, sillä Aasian alueella on noin 4 miljardia maailman, melkein 4 miljardia maailman yli 7 miljardista ihmistä ja 60% BKT:stä ja talous sen kun kasvaa silkkitien myötä se taloudellinen vaikutus. Ja tässä kai se Yhdysvallat niin kuin kipuilee. Eli siinä mielessä, kun meillä oli tämä kaksinapainen maailmanjärjestys, Neuvostoliitto, Yhdysvallat, niin se on romahtunut ja nyt me ollaan hetkellisesti moninapaisia. Mutta mikä tulee olemaan sitten 2-3-napainen järjestys tämän jälkeen, niin on vähän kuin tämmöinen kaleidoskooppi kattosta kuvio aina sitten siellä muuttuu, mutta entistä enemmän me tarvitaan sitä järjestystä ja pelisääntöä. Mä rakastan noita peliteorioita ja siihen löytyy selitys sieltä, mutta palataan siihen sitten kohta. Hyvä, kiitos paljon. Eetu. Mä aika lailla samoilla linjoilla tässä asiassa, että muutoksen hetki on tavallaan niin kuin käynnissä ja on ollut ehkä vähän pitempään käynnissä ja nyt haetaan niitä uusia maailman napoja. Mutta se mun mielestä isoin kysymys on se, että ketkä ne tulee olemaan. Koska, no sä mainitsit Kiinan vaikka, mutta sielläkin on isoja muutoksia tulossa. Sielläkin on todella isoja määriä lainaa, valtion lainaa. Se niin kuin valtion talous pyörii tällä hetkellä vähän semmoisilla jännittävillä rakennusprojekteilla, missä rakennetaan semmoisia aavekaupunkeja. Yhdysvallat jo heikkenee, mutta mikä rooli sitten tulee olemaan vaikka Afrikan mantereella? Löytyykö sieltä semmoisia keskittymiä, jotka tulisi yhdeksi maailman navoista? Niin se on mun mielestä semmoinen tärkeä kysymys. Toisena se, että mikä EUn rooli on sitten siinä. Löytyykö meiltä sitä yhtenäisyyttä, mitä tarvittaisiin? Tällä hetkellä mun mielestä ei näytä siltä. Okei, selvä. Jussi. Varmaan dominanssia on monenlaista. Eli jos ajatellaan aika kulttuurisesti lännessä ainakin, niin Yhdysvallat on vielä hyvin vahva. Kieli on hyvä esimerkki, että Euroopan parlamentissa niin olen oikein yllättynyt, kuinka mä puhun meidän ranskalaistenkin englantia kovin sujuvasti. Että siellä sen jälkeen kun britit lähti, niin on ruvettu puhua hyvin, ja mä luulen, että tämä englannin ylivertainen asia on kuitenkin aika paljon Yhdysvaltain kulttuurisen dominanssin tuotosta. Sitten jos me ajatellaan taloutta, niin kyllähän dollari on, kun Trump sanoo, että on aivan epäreilua tämä kauppavaje, niin joku voisi kääntää sen toisin päin, että on todella epäreilua, että kiinalaiset ja osin eurooppalaisetkin tuottaa tavaroita Yhdysvalloille, jotka sitten vastineeksi antaa dollareita. Tai tietysti myy myös aseita. Eli kyllä tämä maailmantalous on ollut aika pitkälle semmoinen, minkä Yhdysvallat on itse halunnut. Ja nyt sitten Trump on ehkä romuttamassa sitä. En tiedä, onko kuinka suunnitelmallista. Puhutaan aseellisesti, niin kyllähän Yhdysvallat on vielä aivan ylivertainen. Siinä käyttää aseteknologiaan valtavia summia. Esimerkiksi Kiina tähän asti on yrittänyt olla niin kuin ehkä alueellisesti aseellinen suurvalta, mutta ei globaalisti. Ja sitten jos me ajatellaan tämmöistä jonkinlaista diplomaattista pääomaa ja muuta, niin kyllähän, no jos katsotaan vaikka mitä Gazassa tapahtuu, niin eihän Yhdysvaltoja kukaan missään vaiheessa pitänyt siinä mitenkään niin kuin
relevanttina siinä mielessä, että Yhdysvallat hakisi jotenkin yhteistä hyvää, vaan että se hakee vain sitä omaa poliittista etuaan. Ja ehkä EU on joinakin aikoina ollut vähän uskottavampi tämmöinen diplomatian suurvalta ja tällä hetkellä ehkä minusta vähän vähemmänkin uskottava. Osin myös siksi, että me vieläkin peesaillaan Yhdysvaltoja. Ja ihan lyhyesti sanova, että Kiinassa on pitkään puhuttiin, että koska he ohittaa vaikka bruttokansantuotteessa Yhdysvallat, mutta Kiinassahan väestö vähenee ja vanhenee. Heillä on valtavat ongelmat edessä. Intia on nouseva suurvalta, mutta kyllä heilläkin on ongelmia todella paljon omasta takaa. Afrikka on se, missä väestö lisääntyy, mutta niin kuin tiedetään, on ongelmia. Eli tavallaan semmoisen ajattelun sijaan, että missä se valta tulevaisuudessa on tai kenellä, niin meidän pitäisi miettiä sitä, että miten me saadaan sitä YK-järjestelmää, kansainvälisiä instituutioita, rikostuomioistuinta, kaikkea mitä me ollaan yhdessä rakennettu, niin miten me saataisiin sitä mahdollisimman vahvaksi. Mä uskon, että se olisi EU:n etu. Selvä. Hyvä. Kiitos. Mennään sitten eteenpäin. Tässä tulikin jo sanottua se, että USA:n talous heikkenee ja niin edelleen. Niin oikeastaan mä kysyisin, että mitä tämä Yhdysvaltain heikkenevä talous ja tavallaan sen vaikutus meidän arvoihin tarkoittaa. Me puhutaan perusarvoista, niin kuin demokratia, ihmisoikeudet, oikeusvaltio. Ihan nopeasti vaan, niin otetaan Eetu, Jussi, Sirpa. Yhdysvaltain heikkenevä talous meidän arvoille, niin kyllähän se ehkä... Mä luulen, että se ei pelkästään ole se Yhdysvaltain heikkenevä talous, joka vaikuttaa tähän meidän arvopohjaan, vaan se Yhdysvallan johto tällä hetkellä, että Trumphan sinne on tuonut sitä epävakautta ja jos siellä olisi vähän erilainen johto, jolla olisi erilaiset tahtotilat, niin silloin meillä niin kuin ehkä niin kuin yhteistyö ja niin kuin suomalaisten ja ehkä eurooppalaisten arvojen edistäminen olisi helpompaa. Kyllä mä veikkaan, että siitä tulee paljon vaikeampaa, etenkin kun me ollaan luotettu pitkään siihen, että me pystyttäisiin sitä YK:n kaltaisissa järjestöissä edistämään. Mun mielestä tämä oli hyvä pointti siitä, että YK:ta ja muuta monikansallista yhteistyötä meidän pitäisi niin kuin kehittää, että me pystyttäisiin luomaan kestävää, pitkäaikaista rauhaa tähän maailmaan ja kyllä se nyt on selkeästi vaikeampaa. Joo, todella paljon on puhuttu tulleista, tariffeista, tästä kauppasodasta, mutta aika yllättävän vähän puhutaan siitä, että tämä on aika laaja-alainen tämä hyökkäys Yhdysvalloilta kohti Eurooppaa, mutta itse asiassa koko maailmaa kohtaan. Ja kun katsotaan, no mainitsin tuossa esimerkiksi kansainväliset rikostuomioistuimet, monet muut asiat, jossa Yhdysvallat ei itse asiassa ole itse asiassa ollut mukana, mutta he on tavallaan hyväksynyt sen, että muu maailma tekee yhdessä jotain asioita. Hehän on usein neuvottelussa mukana ihan viime metreillä ja sitten sanoo, että ei me itse asiassa haluta olla mukana, koska yhdysvaltalaisia ei saa syyttää, mutta ihan kiva, jos hoidatte kaikki muut rikolliset linnaat. Ja nyt sitten, jos Yhdysvallat ja kun, no hyvä esimerkki, joka on mun itse omalla pöydällä, kun mä oon meidän talouskoordinaattori, niin meillä oli saatiin vihdoin OECD-verojärjestelmät. Jotenkin saatiin tämmöinen, se on vähän monimutkainen, emme kauhean syvällisesti, mutta yksinkertaisesti kyse on siitä, että valtavat ylikansalliset suuryritykset maksaisi tulevaisuudessa veroja. Tällä hetkellähän he ei maksa veroja käytännössä minnekään. Ja nyt Donald Trump on ilmoittanut, että nämä kaikki heitetään roskakoriin ja tätä ei tule tapahtumaan. Ja nyt kyse on siitä, että uskalletaanko me EU:ssa, uskalletaanko me toimia yksin ja uskalletamme toimia muun maailman kanssa, koska Trump on uhannut esimerkiksi näissä verosopimuksissa, että tulee kosto, jos me ruvetaan verottamaan Yhdysvalloissa toimivia yrityksiä. Ja mun mielestä on vielä ennenaikaista sanoa, kuinka tässä tulee käymään, mutta nyt EUlta todella tarvittaisiin rohkeutta ja yhtenäisyyttä. Sirpa, löytyykö sitä rohkeutta? No joo, tämä on hyvä kysymys. Mä menisin peesata heti sun jatkoa. Meillä on ollut vähän tämmöinen sukulaissyndrooma tämän Yhdysvaltojen kanssa. Tämä transatlanttiset suhteet, se on yli kaiken ja me sitten pakkomielteistä osata nytkään luopua, vaikka sitä tosiasiallisesti ei ole, eikä sitä ole vastavuoroisena. Ja se on sivujuonne, mutta en tiedä nyt, miten sitten Yhdysvaltojen tukee Suomellekaan kriisitilanteissa, niin laittaisiko kaiken turvani sen varaa. Niin tämä on sit siellä oikeastaan sellainen iso tausta, että onko EUlla oma identiteetti. Ja tässä tullaan 4 isoa haasteeseen, jotka liittyy siihen, mitä otit täältä esille. Ensimmäinen on se, että
vaan tuolla kauppistaustalla, niin siellä on vähän pakko lukea. Sitten mä vähän hurrahin noin peliteorioihin, jotka kattokaa joskus jostakin AIsta, vaikka saa lyhyen selityksen. Mutta se pointti on, että minkä takia niin täysin järkevät ihmiset tekee täysin pöllöjä ratkaisuja ja minkä takia epistyypit voittaa. Se on vähän kuin koulukiusaajat, jos ei ole mitään sääntöjä. Mitä tapahtuu konfliktialueella, kun ei ole mitään infraa? Ketkä siinä kärsii eniten? Ja tämä nyt ei ole ihan tämän päivän keksintö, vaan sen takia kaikissa yhteiskunnissa, jostain Stonehengestä lähtee eteenpäin, niin on tehty sääntöjä ja pelisääntöjä. Sovittu edes, miten me toimitaan. Ja sitten jos minä rikon niitä, niin te 3 pistätte niinku kurilla sen toimeen. Ei mielivaltaisesti, vaan me ollaan nyt sovittu, että ei täällä puhuta liian pitkään. Niin tällähän se toimii. Ja nyt tämä tämmöinen maailman sääntöperusta ja myös EU-sääntöperusta on liian hatare. Silloin se YK ei ole tämmöinen tykkäänkö mantelimassasta vai vadelmahillosta pullassa, vaan se on se yksinkertaisesti meidän globaali sääntöperusta. Ilman sitä me ei tulla toimeen. Me tehdään tyhmiä ratkaisuja. Ja EU ja se, että se EUn toimivalta olisi enemmän, niin ei meiltä viedä Suomesta mitään valtaa eikä mistään muualtakaan. Koemme sen paremmin Suomena, kun Kuusamokaan pystyy hoitamaan yksi yliopistoa, voidaan hoitaa pankkivalvontaa, hyvin nopeasti kehittyvän AI tai digipuolen kilpailukykyä tai monta asiaa. Ja mitä nyt tapahtuu? Yhdysvalloista lähettänyt, kattokaa kanssa Heritage Foundation ja Project 25, niin se ei ole mitään sattumaa. Ja Venäjä sen takia, että sillä on taas omat intressit tähän EU-sisäiseen hajoamiseen sekasortoon, rahoittaa näitä tämmöisiä äärioikeistoja populistisia liikkeitä, koska sitten kun me tapellaan keskenään, niin me ei tehdä enempää. Ja silloin meillä lisääntyy tarve tehdä enemmän yhdessä. Meidän pitäisi olla se johtaja. Ei se riitä, että me peesataan jotain. Ja meidän pitäisi olla se länsimaisen demokratian, liberaalidemokratian ja ihmisoikeuksien puolustaja. Ja sitten me sanotaan sisäisesti, että pyyhkikää pyllynne. Meillä on jengi, joka ei itsekään niihin usko. Ja miten me selvitään tästä niin kuin kaksisuuntaisesta jännitteestä? Niin tämä on tämä iso juttu ja siinä kuulkaa tarvitaan teitä. Se ei yksin tuolla parlamentissa ratkea, vaan ihmisten pitää hiffata, että kyllä me tarvitaan EUta ja YKta ja pelisääntöjä. Ja silloin esimerkiksi sääntelyn purku ei välttämättä ole aina kauhean fiksu idea. Hyvä. Aika rientää. Nyt mä ajattelin, että mä kysyisin teiltä jokaiselta erikseen oman kysymyksen. Ja mä aloitan Sirpa susta. Eli kun sä oot tosi pitkään puhunut tai edistänyt poliitikkona näiden rajallisten resurssien tunnistamista, esimerkiksi kansainvälisessä kaupassa. Ja erityisesti siksi, että me turvattaisiin maapallon kantokyky, niin miten sä näet tämän kehityskulun, jos me nyt otetaan sitten huomioon tämä maailman moninapaistuminen? Ja napakka lyhyt vastaus tähän, kiitos. Se on iso haaste. Ja sitten vielä kun Ukrainan sodat ja muut, niin tosiaalisesti se tahtoo jäädä jalkoihin ja kriisi pahenee, muutostahti kiihtyy. Ja meillä ihan oikeasti ei ole joku 10 vuotta aikaa suurteen tehdä ihmeitä, niin se on ykkösjuttu. Se on varmasti kriittinen asia. Okei, no sitten Eetu. Nyt jos ajattelet tätä kehityskulkua ja sitä, että voimapolitiikka on tehnyt paluun, instituutiot näyttää hajoavan, niin miltä tämä näyttää sun mielestä nuoren ihmisen silmin? Eli onko se usko kansainväliseen yhteistyöhön mennyt? Mä ehkä sanoisin, että ei vielä, mutta kovaa vauhtia se on menossa ja erityisesti siihen vaikuttaa se, että kyllähän meillä on monenlaisia sääntöjä olemassa, mutta kuka niitä valvoo ja niin kuin pitää huolta, että niitä ei rikota. Nyt on monessa maassa, Suomessakin hyvin vahvasti monet nuoret erityisesti aktivoituneet puhumaan vaikka rauhan puolesta siitä, että Palestiinassa tapahtuu kauheuksia, siitä, että silloin vaikka kun Ukrainassa syttyi sota, niin silloin oli myöskin nuoret mukana siinä, että rauhaa pitäisi edistää, mutta sitten kun tavallaan meillä on tällaisia sääntöjä, joiden mukaan vaikka sotarikoksia ei pitäisi tehdä ja silti me niitä nähdään ympäri maailmaa ja kukaan ei pidä huolta siitä, että niitä tavallaan tilanteisiin mennään väliin silloin, kun niitä tapahtuu, niin kyllä se murentaa sitä toivoa. Ja tällä hetkellä se toivottomuus on niin kuin vallitseva mieliala ja sille pitäisi jotain tehdä. Mutta kyllä mä ainakin itse näen, että vielä on toivoa,
vielä meillä on ihmisiä, jotka jaksaa yrittää, ja niin kauan kuin meillä on ihmisiä, jotka jaksaa yrittää tehdä parempaa maailmaa, niin silloin me voidaan tehdä paremmin. Mutta siihen tarvittaisiin sitä, että meidän päätöksentekijät myöskin koko vaikka EU-laajuisesti olisi niin kuin asiasta samaa mieltä tai tulisi yhden pöydän ääreen ja löytäisi se yhteisen ratkaisun ja keinon siirtyä eteenpäin. Ja tässä mun mielestä isona mahdollisuutena voisi olla vaikka demokraattisen osallisuuden kehittäminen. Nuoret on aika laajalti ulkopuolella niin kuin demokraattisesta päätöksenteosta. Meillä ei ole nuoria päättäjiä kovinkaan paljon, joten silloin pitäisi olla niin kuin muita keinoja osallistaa nuoria päätöksenteossa ja antaa heille niin kuin mahdollisuutta olla osa tätä koko rakennelmaa ja ymmärtää, että kyllä täällä niin kuin asiat pyörii ja toivoa on, että voidaan päästä eteenpäin. Ja varsinkin jos ajatellaan, että ne ratkaisut, mitä me tänään tehdään, niin nehän tietysti määrittää nykynuorten tulevaisuuden. Se on hyvä, että sä pidät tätä rauhateemaa esillä, koska se on se, mistä me tänään kuitenkin jossain määrin puhutaan. Jussi, mua kiinnostaisi kuulla sellainen asia, että kun sä oot nyt aikaisemmin toiminut kansanedustajana, siirryit nyt sitten viime syksynä MEPiksi, eli europarlamentaarikoksi, niin onko sun käsitys esimerkiksi EUsta muuttunut tämän lyhyen ajan aikana? No mä luulin ainakin hyvin tietäväni, minne menen. Ja totta kai arjessa tulee koko aika vastaan yllätyksiä. Ja mutta sanotaan näin, että EU muuttuu nyt niin nopeasti, että se on... Sanotaan näin, että mut on yllättänyt ehkä se, että kuinka helposti meillä Euroopassa on omaksuttu suoraan Yhdysvalloista sellaisia narratiiveja, sellaisia tarinoita, jotka on siis järjettömiä jo siellä Yhdysvalloissakin, mutta varsinkin eurooppalaisessa kontekstissa niissä ei ole niin mitään tolkkua. Et meillä on Euroopan parlamentissa semmoinen 5. kolonna, semmoinen porukka, joka, siis se on ihan suoraan äärioikeistolaisia ryhmiä, on siellä useampi, jotka tekee kaikkensa hajottaakseen eurooppalaista yhtenäisyyttä. Pelaa vuoron perään Putinin tai Trumpin pussiin tai pääasia käy sellaista kulttuurisotaa, joka ei niinku, tuntuu hassulta, että suomalaisellekin voidaan myydä sellaista kulttuurisotaa, mitä kuitenkaan harvaa arjessaan edes näkee. Ja sen sijaan, että me jotenkin ratkaistaisiin meidän yhteisiä ongelmia, ajatellaan nyt ilmastonmuutos, lajikato, kaikki nämä verokysymykset, mistä mä puhuin, sodat, kaikki siis asiat, puhutaan hyvin arkisista asioista meidän jokaisen arjessa, tai sitten vaikka sen kaasalaisen arjessa, tai kenen maailman suurista kysymyksistä. Niin kuinka meillä Euroopassa ja Euroopan parlamentissa moni puhuu, ja jopa jotkut hallitukset puhuu aivan jostain käsittämättömistä asioista, tämmöisistä, no kulttuurisota on ehkä se paras termi, niin kuin kuvaus siitä, että miten me ollaan Euroopassa, jotka on pidetty itseämme jotenkin sivistyneenä ja että me jotenkin seurataan maailmaa ja ollaan jotenkin järkeviä, niin välillä se on aivan absurdia suoraan sanoen se keskustelu sielläkin. Mutta sanon nyt sitten tähän perään, että kyllä musta tuntuu, että nyt siellä semmoinen vastuullinen enemmistö kuitenkin löytyy, mutta jos EUlla on ollut kauhean vaikeaa tähänkin asti löytää aina yhtenäisyyttä, niin nyt tässä on vielä niin kuin vähän lisävaikeutta. Toisaalta kriisissähän joskus me kuitenkin sitten löydetään se yhtenäisyys. Mutta jatkokysymys sulle, miten EUn sitten pitäisi toimia suhteessa näinkin arvaamattomaan toimijaan kuin Trump? Mun mielestä pitäisi olla tämä nyt on tämmöinen klisee, että Trump tai Putin tai Xi Jinping, että ne ymmärtää vaan tämmöiset autoritääriset miehet, jotka haluaa näyttää valtaansa, että he ymmärtää vaan voimaa, mutta niin se on, että musta se on vieläkin mä hämmästyn siitä, että aika paljon vielä ajatellaan ja puhutaan diplomaattisin keinoin ja kyllä ne tulee järkiinsä, mutta ei Trump tule järkiinsä. Et se on siis pakotettava sellaisiin ratkaisuihin, jotka sitten on mahdollisimman vähän huonoja, jotka hyödyttää. Mä en siis todellakaan sano, että kaikki yhteistyö lopetetaan Yhdysvaltain kanssa tai että Euroopan pitäisi luoda konfliktia, ei tietenkään. Mutta se, että me niin kuin aina vaan käännetään poskea, niin se ei varmasti johda mihinkään kauhean hyvään. No, tässä ei varmaan kellään ole kristallipalloa, että miten pitäisi toimia, koska se näyttää vähän siltä, että jos häntä julkisesti kritisoi, niin sitten se ei taas oikein aina toimi. Mutta joo, no tähän keskusteluun mä haluaisin vielä komission edustajana tuoda esiin sen näkökohdan, että Ursula von der Leyen on todennut, että itse asiassa EU, Eurooppa, meillä on tietysti, me voidaan puhua taloudellisesta vakaudesta tai sotilaallisesta vakaudesta, aihepiirejä vaikka kuinka paljon, niin
me ollaan nyt keskeisin, jopa keskeisin voima maailmassa, joka tarjoaa sitä vakautta. Ja jos me tarjotaan vakautta, niin silloin me myös edistetään rauhaa. Niin oikeastaan semmoinen kysymys teille kaikille, että mitä mieltä te ootte? Onko EU kuitenkin lopulta valmis olemaan se geopoliittinen toimija? Eli ei vain arvojen puolustaja, mutta myös ihan tämmöinen aktiivisesti ennakoiva strateginen peluri. Eli meidän pitää ottaa nämä sun peliteoriat nyt sitten käyttöön. Otetaan tässä järjestyksessä vaikka. No onhan se koko ajan ollut ja on se sitä. Siinä on niinku sitten 2 haastetta. Se toinen haaste on se, mistä täällä keskusteltiin, että sitten jos me ollaan keskenämme kauhean ristiriitaisia, me ollaan vähän kuin mastodontti, joka heiluu jalalta toiselle. Eli jäsenmaat, vaikkapa nyt Unkari, niin vetää johonkin toiseen suuntaan, tai sitten patriotit ja muut, että ei, me tehdään yhdessä. Suomessakin on niitä äänenpainoja, tehdään yksin täällä Suomessa, EUsta tulee kaikki paha. Ja sitten on niitä, jotka ajattelee toisin. Ja sitten se toinen on se, että komissiolla on tietty toimivalta. Minä voin poliitikkona sanoa ja tahtoa ja Jussi kanssa ihan mitä haluaa ja sinä nuorisodelegaattina, että EUlla pitäisi olla toimivalta verotusasioissa, myös koulutusasioissa ja sosiaaliturvassa. Mutta komissio ei voi sanoa. Se ei voi tehdä jotakin sellaista, kun se on pohjimmiltaan kuitenkin sidottu siihen lainsäädäntöön ja EU-lainsäädännön puolustaja. Niin ei se voi lähteä niin kuin häröileen tuolla maailmalla, vaikka sillä on kohtuullisen vahva neuvotteluasema. Ja niinpä nyt esimerkiksi tämä, että me vahvistetaan puolustus- ja turvallisuuspolitiikkaa, niin ne kiemurat, miten se tehdään, ne ei ole ihanteellisia. Mutta joskus pitää tylsällä veitellä leikata leipää, jos se on parempi, että saadaan edes jotenkin se leipä siivuiksi, kun se etsitään ideaaliratkaisua. Ja tästä tulee se toimivaltakysymys, että niin kuin EU syytetään eniten asioista, jos sillä ei ole toimivaltaa niin kun sinäkin olet komissiosta, niin miksi ette ole sitä veronkiertoa hoitanut? No kun veronkierto ja verotusasiat on kansallisia. Ja se ehkä tämmöinen kansallinen toimijuus. Mutta sitten jos me katsotaan, mitä komissio on tehnyt, ja parlamenttikin aikaisemmin silloin vaalikaudella, niin kyllähän siellä on niin se oikeusvaltiopariin periaate, vahvat multilateraaliset monenkeskiset neuvottelujärjestelmät, niin kuin YK. Me on oltu se oikeastaan vahva tai ainoa, jolla on nyt puolustaja ihmisoikeukselle, oikeusvaltiolle, tämmöiselle jonkunasteiselle globaali, miksi sitten sanon sosiaaliturvalle, oikeudenmukaisuudelle, kehitysyhteistyölle ja aivan korvaamaton ilmastokysymyksissä ja muissa ympäristökysymyksissä. Niin jos me vaan annetaan toimivaltaa ja sanotaan, että toimi, niin kyllä se äly ja osaaminen sieltä komissiosta löytyy. Ja tiukan paikan tulee, vaikka me nyt tässä on vähän tuskiteltukin, niin kyllä se tuki myöskin parlamentista löytyy. Meidän pitää nyt vaan niin sanotusti myös jäsenmaapuolella niin ryhdistäytyä ja todeta, että kun emme yksin pystytä, niin kuin Schuman aikanaan sanoi, niin jäsenvaltiot on yksin liian heikkoja pitämään yksin kansalaistensa puolta ja Euroopan puolta, niin sitä varten me tehtiin EU. Ja pistetään se nyt liikkeelle. Yhdessä, näin Yhdessä. On. Sepä. Eetu. Kuten tuossa aikaisemmassa puheenvuorossa sanonkin, niin kyllä mun mielestä vielä on toivoa. Että vielä on toivoa siitä, että EU voi olla merkittävä tekijä tälleen geopoliittisesti, että ei kaikkea toivoa ole menetetty. Mutta mun mielestä Sirpa puhuu hyvin siitä, että niin kuin tässä pitäisi käydä niin kuin aika laajaakin keskustelua siitä, että mihin EU kykenee ja mitä EU pitäisi tehdä. Ja meidän pitäisi päästä siitä semmoista sirpaleisuudesta eroon, että tuntuu välillä, että ainoa keskustelu, mitä niin kuin mediassakin käydään EU:hun liittyen, on se, että kuinka paljon me saadaan sieltä rahaa takaisin verrattuna siihen, kuinka paljon me sinne laitetaan, kun me saadaan paljon muutakin. Että ei se ainoa keskustelu voi olla se, että onko EU hyvä vai huono, pitäisikö meidän olla EU:ssa. Lainaan tässä nyt aikaisempaa kollegani Emilia Uljasta, joka sanoi, että eihän me keskustella siitäkään, että onko eduskunta hyvä asia. Meidän pitäisi päästä nyt tästä pois ja siirtyä pikkuhiljaa siihen, että kaikkia pitäisi vähän kiinnostaa, että mitä se EU on ja millainen EUn tulevaisuus on. Me on oltu nyt 30 vuotta Euroopan unionissa ja seuraavat 30 vuotta alkaa tässä. Mä uskon siihen vahvasti, mutta meillä pitäisi olla niin kuin
vahvaa keskustelua siitä, että mitä me halutaan siltä EUlta. Ei pelkästään siellä eduskunnassa, mutta myös mediassa ja myös jokaisen meidän kansalaisen pitäisi miettiä sitä asiaa. Et siitähän se niin kuin lähtee. Ja kun puhuttiin siitä, että kyllä sieltä parlamentista löytyy monenlaiseen asiaan tahtotilaa. Me ollaan nähty se useaan otteeseen, että parlamentti ottaa yleensä vähän niin kuin enemmän kantaa kuin vaikka jäsenmaat ja jäsenvaltiot. Niin se vaikuttamisen paikka on nimenomaan täällä Suomessa, joka ikisessä jäsenvaltiossa siinä, että meidän valtiot on valmiita tekemään vahvaa yhteistyötä Euroopan unionissa ja että me kansalaisina ollaan myöskin halukkaita siihen. Ja meidän pitäisi niin kuin pikkuhiljaa mun mielestä alkaa ymmärtämään se, että iso osa niin kuin meidänkin lainsäädännöstä vaikka tulee aika lailla suoraan EUsta ja siihen pitäisi niin kuin ruveta vaikuttamaan myös täällä Suomessa, eikä puhua vain ja ainoastaan siitä, että mitä parlamentti tekee. Suomen valtio päättää hyvin paljon myöskin, ja siellä on suuri valiokunta, joka tekee sitä työtä jatkuvasti. Et nyt pitäisi lopettaa se sellainen, onko EU hyvä vai huono asia, ja paljon me laitetaan sinne rahaa, ja siirtyä keskustelemaan siitä, että mitä me halutaan EUlta jatkossa. Joo, ei se ole mikään buffetpöytä. Tuo oli hyvä puheenvuoro. Siis me aika usein huomataan, että täällä jotenkin ulkostetaan se keskustelu EUsta, että siellä Brysselissä päätettiin. Mutta kuitenkin ne suomalaiset ministerit on siellä yhtä lailla päättämässä asioista. Ei sieltä vaan tupsahda jotain, joka on sitten meille epämiellyttävää, vaan se koneisto toimii suomalaistenkin puolesta siellä ihan yhtä lailla. Että se on varmasti ihan totta ja kannattaa aina muistaa, että se EU on itse asiassa tässä näin. Jussi, ole hyvä. Mä jäin niin kuuntelemaan Sirpan kielikuvia tylsistä veitsistä, että mä ehkä unohdin kysymyksen, mutta mä silti jatkaisin silti vastauksesta, jos sopii. Mun mielestä tämä toimivaltakeskustelu on hyvä esimerkki. Että suomalaisten seuraa enemmän Yhdysvaltain politiikkaa. No nyt tietysti se on niin kuin jännempää ja sekopäisempää ja mielenkiintoisempaakin kuin EU-politiikka. Mutta silloinkin, kun on niin kuin normaali aika, niin onhan se tosi vaikea seurata sitä EU-politiikkaa, kun siellä on ne trilogeja, kaikki 3 komissio, neuvosto, parlamentti sopii. Ja et Yhdysvalloissa, jos sulla on yksi presidentti, joka tekee aika paljon päätöksiä, niin sitä on paljon helpompi seurata. Sitten on paljon helpompi tehdä viihdettä ja uutisia. Mutta sitten on tässä semmoista niin kuin, mun yksi lempiesimerkki on, että mä olen siis itse politiikkaan lähtenyt aikoinaan mukaan, kun on halunnut puolustaa pohjoismaista hyvinvointivaltiota ja tasa-arvoa ja ajatellut, että se on maailman paras järjestelmä ja halunnut paitsi täällä, mutta vaikuttaa globaalisti siihen, että se leviäisi vastaavat ajatukset. Niin pitkään esimerkiksi pohjoismainen vasemmisto, puhun nyt laajasti, demarit, vihreät, vasemmisto, laajasti Pohjoismaissa ajateltiin, että meillä on niin hyvä systeemi, että me ei haluta, että EU tulee tänne hajottamaan meidän hyviä juttuja. Ja nyt esimerkiksi viime kaudella, sit kun me oltiin hallituksessa, niin yksi upeimpia juttuja, mitä Marinin hallituksessa me ajettiin silloin, oli tämmöinen yritysten maakohtainen kirjanpito. Eli EU ei saa päättää verotuksesta, mutta EU totesi, että me voidaan päättää siitä, että pitää kirjanpidollisesti näyttää, että siitä veronkiertämisestä tulee hyvin vaikeaa näille isoille yrityksille, jotka toimii eri maissa. No, mitä tekee esimerkiksi Ruotsin demareiden vihreiden hallitus? Niin vastustaa tätä, koska ei me haluta, että EU tulee tänne hajottamaan meidän hienoja verosysteemejä. Ja tämä on juuri se, mistä nyt pitäisi päästä eroon, koska me todella on hävitty tämä peli globaaleille suuryrityksille, Yhdysvalloille, Kiinalle, jos me ei oteta sitä EUta yhtenäisesti puolustamaan meitä, koska kyllä Ruotsikin on aivan liian pieni, niin kuin tässä viitattiin. Ja tämä on nyt, en mäkään sano, että kaikki valta EUlle, ei tietenkään, että se valta pitää olla osamalla lähellä ihmistä, mutta on semmoisia asioita. Musta tämä verotus on hyvä esimerkki, ilmastonmuutos, luontokato on hyvä esimerkki. Ei niitä yksikään jäsenvaltio hoida, eikä edes yksin EU, mutta EU voi maailman suurimpana markkinana ohjailla niin Yhdysvaltoja kuin Kiinaa, tekemään eettisemmin, tekemään paremmin. Tästä keskustelusta pitäisi päästä eroon siellä Brysselissä, toki varmaan Suomessakin, mutta tämä toimivaltakysymys. Ja otan vielä yhden esimerkin tästä toimivallasta, kun Biden Yhdysvaltain presidenttinä elvytti, ne laittoi hirveän isot yritystuet, tämä IRA-paketti, ja ne laittoi sinne yritystukien ehdoiksi, että työntekijöiden pitää saada riittävää palkkaa, työsuhteiden pitää olla hyviä, pitää olla ympäristöystävällistä, kaikki siellä oli tosi hyviä juttuja. Ja sitten kun ne kertaa antoi paljon yritystukia, niin ne otti verotuksella ison osan takaisin yrityksiltä. EU voisi periaatteessa tehdä kaiken tämän, paitsi sen viimeisen asian, että ne ei voi ottaa sitä rahaa takaisin. Eli silloin se aiheuttaa inflaatiota. Ja kyllä tässä on niin kuin aika monta asiaa, missä mä olisin valmis lisäämään EUlle valtaa.
se lisäisi Suomen valtaa myös, koska nyt meillä ei ole valtaa, koska me ollaan liian pieniä. Joo, siis ihan varmasti näin on, että se voima syntyy niin kuin yhdessä tekemällä. Mun mielestä tähän keskusteluun EUsta ylipäätään, niin mä en oikein ymmärrä, miksi me ollaan aina niin epävarmoja siitä. Meillä on hirveästi asioita, joita me voitaisiin puolustaa. Meillä on kuitenkin taloudessa vakautta, meillä on toimivat instituutiot, hyvinvointiyhteiskunnat, ainakin Pohjoismaissa, mutta noin yleisestikin, niin muistan vaan, että Lipponen erässä tilaisuudessa peräänkuulutti tätä, että minkä takia me aina annetaan tavallaan niiden kielteisten ajatusten ja kannanottojen dominoida sitä keskustelua. Ja palatakseni vielä Jussi, mitä sä sanoit, että ennen Euroopan parlamentin vaaleja, niin sinä kevään aikanakin jo me seurattiin Suomen lehdistössä paljon enemmän USA:n presidentinvaaleja kuin EU-vaaleja, jotka kuitenkin vaikuttaa suoraan meidän jokapäiväiseen elämään. Okei, nyt aika rientää. Mä sanoisin, että voidaan ottaa vielä yksi kysymys tähän. Ja ehkä sellainen kysymys, että on tahoja, jotka väittää, että no, kun te ajatte sitä EU-politiikkaa, niin te haluatte vaan pitää tämän status quoon. Eli ei mitään muutoksia. Tämä on teidän EU-politiikka sellaisena kuin se on aina ollut. Ja se kysymys oikeastaan on, että onko meidän tämä arvopohja yhä vetoava globaalisti? Mä vielä toteisin senkin, että eihän tonne Venäjälle tai johonkin muihin autoritäärisiin maihin ole ihmisiä hakeutumassa muista kolmansista maista, mutta kyllä meille on. Eli jotainhan meistä täytyy olla kuitenkin, joka houkuttelee maahanmuuttajia ja muita, että aloitetaan Jussi sinusta. No hyvä, vastasitkin hyvin omaan kysymykseesi. Eli kyllähän EU houkuttelee. Viittaa vähän mihin aiemmin viittasin, että eihän EUkaan historiallisesti ole ollut täydellinen, että meidänkin pitää olla uskottavia. Jos me ajatellaan vaikka siellä Belgiassa, Brysselissä katsotaan, siellä on kuningas Leopoldin patsaita ja kuinka monta miljoonaa kongolaista se ihminen tapatti. Siis aivan järkyttävää historiaa Euroopan siirtomailla. Täällä Maailmankylässä voisi joskus järjestää mielenkiintoisen EU- ja maailmanhistoria, niin kyllä on paljon, ja monella näillä mailla, ei ehkä niinkään Belgialla, mutta esimerkiksi Ranskalla nämä siirtomaa-ajan jutut vieläkin näkyy siellä arjessa. Että kyllä EUlla on vielä varmaan paljon tekemistä, että mekin eletään niin kuin opetetaan, että EU ei todellakaan ole mikään täyden oikeamielinen. Mutta jos me katsotaan sitten koko maailmaa, niin kyllä me ollaan niin kuin globaaleista suurvalloista ainoa, joka tällä hetkellä taistelee demokratian puolesta, tasa-arvon puolesta autoritäärisyyttä vastaan. Ja kyllä mä näkisin, että me ollaan uskottavia nyt, mutta kyllä meidän pitää olla vielä uskottavampia. Näin. Eetu, miten sä näet tämän? Aivan samaa mieltä on siitä, että kyllä meillä ihan tavallaan ainakin periaatteessa hyvä arvopohja on, jota viedä maailmalle, mutta ehkä myöskin samaa mieltä siitä vahvasti, että kyllä meillä on paljon tekemistä myöskin kotimaissa ja tässä Euroopan sisällä, että jos vaikka niin kuin lähdetään puhumaan vaikka naisten oikeuksista, niin meillä on paljon työtä siinä, että vaikka aborttioikeus olisi kaikkien oikeus ja se pidetään sellaisena. Meillä on paljon työtä siinä, että sukupuolittunutta väkivaltaa olisi vähemmän kaikissa meidän jäsenvaltioissa. Että meidän pitäisi niin kuin käyttää paljon aikaa siihen, että me pistetään omat rivit myöskin suoraksi, eikä vaan ajatella sitä, että viedään tätä meidän arvopohjaa ulkomaille ja yritetään niin kuin vaikuttaa muihin valtioihin. Meillä on paljon asioita, mitä pitäisi niin kuin korjata myöskin EU:ssa, ihan vaikka myöskin niin kuin EUn sisäisesti, vaikka siinä avoimuudessa, mitä nyt on seurattu komissiossa Ursula von der Leyenin tekstiviestien luovuttamisesta, niin kuin paljon on tekemistä koti EU:ssa, mutta kyllä meillä ihan hyvä pohja on olemassa. Okei, kiitos. Ja Sirpa, sä saat sanoa sen viimeisen sanan. Kiitos. Kyllähän me niin kuin kaikki tiedetään tästä uusfasismin ja totalitarismin noususta. Sitten kysymys, että onko meillä ikään kuin joku turvasatama tälle suurelle oivallukselle, joka tehtiin toisen maailmansodan jälkeen, että ei ole hirveän järkevää tappaa toisiaan loppumattomia ja tuhuta ja yrittää pitää hirmuvallalla. Mutta eipä me sitten opittukaan tätä juttua ihan lopullisesti, vaikka mä ajattelin, että ihmiskunta ei koskaan enää tämä. Niin onko meillä joku semmoinen turvapaikka, missä oikeasti tähän uskotaan?
Mihin? Ja kyllähän niin kuin Yhdysvalloissa lähtee tällä hetkellä ja itse asiassa Britanniastakin jonkun verran tutkijoita ja vapaamielisiä ja fiksuja ihmisiä ja yrityksiä ynnä muita. Meillä on siihen se vetovoima, mutta se on myös meidän velvollisuus. Haluatteko te itse asua mieluummin ahdasmielisessä, totalitaarisessa kunnassa tai maassa? Vai sellaisessa, jossa niin pikkasen on kirjoa mielipiteillä ja toleranssia siihen, että kaikki ei ole ihan samannäköisiä eikä ajattele samalla tavalla eikä harrasta samoja juttuja. Ja jos oikeasti on se mahdollisuuksien yhteiskunta. Niin meidän pitäisi ihan oikeasti nähdä, että se on se meidän kruunun jalokivi. Siitä tulee tutkimukset ja siitä tulee politiikat ja kaikki muut asiat. Ja silloin EU on siinä jännästi mun mielestä kahtiajakoinen, kun viittasit tuohon eduskuntaan, niin EU on paikka, tosiaan niin kuin eduskuntakin, eihän sitäkään kukaan rakasta tai valtioneuvoston talon rakennusta, riippuu mitkä puolueet. Joku oli kovinkin kärmeissään viime hallituksen aikana, nyt on kovinkin nyt menee hyviä taas toisinpäin. Ei kyllä kovin hyvin. Sitä mieltäkö olet? Siihen nyt. Ei mennä siihen. Niin, mutta tätä mä tarkoitan, mutta emme sanota, nyt erotaan Suomesta. Nyt pitää purkaa eduskunta tai hallitus. No jälkimmäistä kyllä kun sanoo. Totta, anteeksi. Mutta me niinku hyväksytään se instituutio, kun me nähdään, että jotenkin nyt tämä sote-uudistus pitää tehdä muutenkin kuin vaan kuntien kädenvääntönä, kun ei siitäkään kauhean järkevää tule. Tämä ei ole samalla tapaa paikka, mutta niin kuin tässäkin tämä jännite, että onko se hyvä tai huono, niin riippuu vähän miten sitä katsoo. Se riippuu, minkälaiset ihmiset siellä on. Mun painajainen, johon herää hiestämärkänä, on se, että meillä on ADF Saksassa ja Le Pen Ranskassa ja Puolassa ja niin edelleen. Ajatelkaa sellaista EUta. Nyt rupeaa itkettää. Sitä me ei haluta. Ei. Ja nyt me tullaan tähän demokratiaan. Ja jos me puhutaan näistä ääriliikkeistä, niin ennen kuin pelottelen teiltäkin yöunet, niin oikeasti se on vain 30% jengistä. Kun mä sanon, että 30%, niin se on vain 30%. Se tarkoittaa 70% ihmisistä on ihan tolkuissaan. Sirpa. Nyt se 70% pitää puolustaa sitä liberaalia demokratiaa. Tähän on hyvä lopettaa. Suurkiitos panelisteille. Kiitos yleisö, kun tulitte tänne. Tulkaa vielä juttelemaan meidän kanssa tuonne lämpiöön. Eli kunhan me saadaan mikit pois, niin mekin ollaan siellä. Oikein hyvää päivää teille kaikille. Kiitos.